Morjes, mun nimi on Sampsa Kurri. Tällä kertaa meillä olisi tarkoituksena kasata kokonainen tietokone. Testaillaan IoTechis pääasiassa yksittäisiä komponentteja, näytönohjaimia, prosessoreita, emolevyjä ja sitten taas kasataan niiden ympärille aina yleensä testiä varten oma testikokoonpano. Mä pistin tuonne foorumille vähän kyselyä, että olisiko porukalla kiinnostusta, jos me kasattaisiin tuommoinen kokonainen tietokone, ja kyllähän sieltä aika paljon vastauksia tuli. Eli siellä ehdoteltiin paljon tonnin kokoonpanoa ja sitten AMD- ja Intel-aiheisia kokoonpanoja, mutta toi MSI innostui tästä ideasta heti pian ja me saatiin se sponsoroimaan tämä kokoonpano, PC-buildi. Ja tässä kokoonpanossa on nyt sitten MSIin emolevy ja näytönohjain. Ja tämä kokoonpano tullaan nyt vähän kasaamaan omaan tarpeeseen, eli näiden videoiden editointiin ja renderöintiin tarvitaan hiukan enemmän potkua. Ja nyt olisikin tarkoituksena sitten kasata tämmöinen 8-ytiminen Ryzen kokoonpano. Ja sitten toi näytönohjain vielä olisi sitä kaliberia, että sillä onnistuu pelailu vähän isommallakin resoluutiolla. MSIltä on tosiaan emolevyä näytönohjain ja katsotaan vähän mitä niistä irtoaa ja onko niistä mihinkään. Sitten tässä on joukko kaikenlaisia muita osia. Katsotaan millainen PC-kokoonpano niistä saadaan kasattua, tuleeko vastaan jotain ongelmia. Ja lopputuloksena meillä pitäisi olla sitten kohtalaisen suorituskykyinen renderöintiin ja pelaamiseen soveltuva PC-kokoonpano. Kurkataan vähän tällä videolla, että mitä osia meillä tässä on, miksi ja ruvetaan pistämään palikoita kasaa. Tämä kokoonpano on tarkoitus rakentaa tähän 8-ytimisen Ryzen 7-prosessorin ympärille. Ja meillä on tässä käytössä nyt edullisin noin 350 euro hintainen 1700 malli. Ja tämä prosessori on nyt sitten tarkoitus ylikellottaa tällä EKVB:n all-in-one nestekierrolla jäähdytettynä 4 GHz. Emolevynä meillä on tässä käytössä MSIin X370 X-Power Gaming Titanium, joka on aika lailla markkinoiden kallein X370 emolevy reilulla 300 euro hinnalla. Tämä on vähän kerännyt toi kritiikkiä virrasyötön komponenttien laadulla. Ne ei ole ehkä teoriassa ihan samalla tasolla mitä kilpailijoilla. Sitten toinen on ollut vähän kritiikin aihe toi muistien yhteensopivuus, jota on kyllä paranneltu aika lailla viimeisimmillä BIOS-päivityksillä. Mutta noi muistit nyt on ollut vähän ongelma näillä kaikilla Ryzen emmolevyillä, ei pelkästään MSIllä. Piirilevy itsessään on tämmöinen mattahopeen värine. Täältä löytyy metallivahvistetut DDR4 ja PCI Express liittimet, pari M2 liitintä ja sitten löytyy vähän ylikellotusnappia ja 600 liitintä. Ryzen emolevyjen hinnat lähtee tuolta vajasta 100 eurosta ylöspäin. Tässä on kyllä premiumi hinnan puolesta aika lailla kerrakseen. Ihan tyylikkään näköinen emolevy, mutta rehellisyyden nimissä ehkä vähän vähemmälläkin pärjäisi. Mut kannattaa nyt emolevy ostaa, jos katsoo, että sieltä löytyy ne ominaisuudet, mitä tarvii, ja sitten sen mukaan ostaa sen. On se sitten 100, 200 tai 300 euron lankku. Muisteina meillä on täällä HyperXn Predator-setti DDR4 3000 nopeudella. 4,8 gigan muistikampaa, eli yhteensä 32 gigatavua. Täällä on valitettavasti käytös Hynixin muistipiirit ja Ryzen ihan toimii parhaiten Samsungin BDI muistipiirillisten muistien kanssa. Mutta katsotaan mitä saadaan aikaiseksi, saadaanko tätä koko kokoonpanoa toimimaan 4 muistikammalla 32 gigatavulla muistia vai joudutaanko tyytymään 16 gigatavuun ja millä nopeudella sitä saadaan toimimaan. Käyttöjärjestelmällä ja videoeditointiin meillä on tämmöinen 960 gigatavun M2 SSD, HyperX Predator. Tässä on lukunopeus 1400 megatavua ja
kirjoitusnopeus noin 1000 megatavua sekunnissa. Ei pärjää ihan markkinoiden huippuasemille Samsungin Pro-sarjalle, jos yli 3000 megatavun sekuntinopeudet. Mutta eiköhän tämä asiansa aja. Näytönohjaimena meillä onkin täällä IoTechissä jo testattu MSI:n 1080 Ti Gaming X. Ja tämä on kohtalaisen kompakti, hiljainen ja suorituskykyinen tehtaalla ylikellotettu kortti. Eiköhän täällä saada pelit pyörimään. Virtalähteen on Cooler Masterin V850 80 plus Gold hyötysuhteella. Täällä on sisuksissa Seasonikin kalut ja tämä on saanut aika hyvät arviot. Esimerkiksi Jonni Gurun arviossa ei löytynyt juurikaan moitittavaa. Vähän ehkä ylimitoitettu tähän kokoonpanoon, mutta onpahan ainakin riittävästi potkua. Kotelona meillä on tässä Cooler Masterin Master Maker 5. Täällä on irrotettavat asemapaikat, saadaan vähän lisää tilaa tänne asennettavalle nestejäähdytykselle. Takaa löytyy 140 mm tuuletin. Täällä on SSD-asemapaikat, jos haluaa erillisiä SSD:tä. Katsotaan vähän rakennuksen edetessä tarkemmin tätä koteloa ja miten sisuskalut saadaan sinne sisälle. Mä tykkään itse kasata tämän kokoonpanon ennen koteloasentamista tälläi avonaisena testipenkkinä pöydälle, esimerkiksi emolevyn laatikon päälle. Ja tässä on nyt otettu MSI:n kotisivuilta tai foorumilta uusin beta-biossi, joka tullaan päivittämään nyt tähän emolevyyn heti tuoreeltaan. Ja sen takia käytössä on nyt vain yksi muistikampa, koska se on todennäköisintä, että kokoonpano herää ja toimii yhdellä muistikammalla. Ja tosiaan prosessorille on asennettu nyt tähän tämmönen väliaikaisesti AMD:n RGB-valaistu Wright-ilmajäähdytys, joka on kohtalaisen nopea asentaa ja ottaa irti ennen kuin ruvetaan vesijäähdytystä tai nestejäähdytystä tuohon asentamaan. Ja täällä on nyt vedetty tarvittavat virtajohdot paikoilleen, näytönohjain asennettu, M2 SSD asennettu. Nyt vaan näppäimistö ja hiiri ja näyttö kehii ja katsotaan, miten homma lähtee toimimaan. No niin, sitten olisi kaikki valmiina ensimmäiseen boot-yritykseen. Virrat vie päälle. D ja DRAM. Boot-yritys 2, toinen muistipaikka. No niin, kolmas boot-yritys onnistui ja yritin olla nokkela ja bootata tämän yhdellä muistikammalla, mutta itse asiassa se lähtikin vasta
käyntiin kahdella muistikammalla ja pistettiin vielä oikeisiin liittimiin. Sitten päivitellään uusin BetaBIOS sisään, jos tosiaan Agesa 1006. No niin, nyt meillä on täällä uusin BetaBIOS sisällä ja nyt tähän Ryzeniin on tosiaan saatavilla sitten täällä Agesa 1006 myötä. Muistikert toimii aina DDR4000 asti. Toimivuudesta en kyllä uskaltaisi mennä takuuseen, mutta tosiaan tätä muistiyhteensopivuutta on nyt paranneltu tässä koko aika matkan varrella. Ja... Mut joo, kokeillaan sitten 4 muistikammalla. Saas nähdä, postaako BIOSiin. Joo, nyt voidaan todeta muutama yrityksen jälkeen, että tämä kokoonpano ei tule lähteä käyntiin 4 8 gigatavun muistikammalla, jos on käytössä Hynixin muistipiirit. Eli 2 muistikammalta ja lähtee ihan ok, mutta 4 muistikammalla ei näytä menevän tästä 0D-vaiheesta ja täällä näyttää, että muisteihin jämähtää käynnistysprosessi. Eli vinkkinä, ostakaa Samsungin BDI muistipiireillä varustettuja muisteja ja ehkä tässä vaiheessa on järkevämpää käyttää 2 muistikampaa 4 muistikamman sijaan. Lähdetään tästä asentelemaan seuraavaksi Windowsia ja kasailemaan kokoonpanoa koteloa, jonka jälkeen ajetaan vähän suorituskykytestejä ja muita mittauksia, että miten hommassa kävi. Ei mitään. Nähdään seuraavalla videolla. Moro!